Tervetuloa Verkkoakatemian markkinoinnin kurssille. Mun nimi on Tiitu Sunhola ja toimin tässä markkinoinnin opettajana. Ja nyt heti ensimmäiseltä slaidilta löytyy meikäläisen yhteystiedot, eli vähän lyhyesti taustasta, niin itsekin on kauppatieteiden maisteri tuolta Turun kauppakorkeakoulusta 2008 valmistuin. Miten sitä sitten pitäisi lukea? Aloitan nyt ensinnäkin siitä, että hahmotat tavallaan ne kokonaisuudet. Eli täällähän on tämmöisiä, voisi sanoa, niin kuin te voitte esimerkiksi noiden lukujen perusteella jakaa tämän semmoiseen 4-5 tavallaan isoon kokonaisuuteen. Alright, sitten päästiin siihen, että mitä tässä luennossa nyt kaiken kaikkiaan sitten käytiin. Eli tosiaan markkinoinnin vaikuttavuutta, niin sitä moni yritys ei tiedä, miten markkinointi vaikuttaa. Se vaikuttaa ketjumaisena prosessina, ja tästä puhutaan RAS.